Erittäin hyvät torstai-huomenet Helsingistä. Meidän piti lähteä jo lentokentälle ja tulla lentokoneella sinne Rovaniemelle, mutta lentokone ei malttais odottaa. Terve! Onko Rovaniemi hyvä paikka, Satu? Ei. Pelätään rollaa. Joo. Heippa. Meidän Respan Piakin kävi siellä Simen kanssa Rovaniemellä vähän viihtyä. Etkö käynyt? Kävin, totta kai. Odotukset on nyt aika korkealla. Joskohan me nyt päästäis jo lentokoneeseen sitten. Hei hei Sanomatalo. Sinne jää myös Jussi Ridanpää. Moikka Jussi. Sauli just kertoi, että tiedättekö mikä on hotellihuoneessa pahinta? Jos päiväpeitto on samaa kuosia kuin verhot, niin silloin ei ole kaikki hyvin. Mennään joo. Mä oon aina miettinyt, että kuka laittaa lentokoneesta tietysti tohon takiroin. Ja nythän se mulle selvisi. Hän laittaa. Mut parempi se on siinä, ettei sinne ryppyy. Totta kai. Voi rollo. Vähän vettä tulee, mutta ei haittaa. Huomenna ei saa viikonloppuna Ihana hetki vähän nyt lööpaa. Jos teillä antaa meille vinkkejä jostain hyvistä ravintoloista tässä keskustassa, niin laittakaa. Ja mikä toi meininki on tuolla Simerokin Instastorissa? Siellä on joku limusiini ja hirveät bileet. Mekin halutaan sinne. Me saavuttiin just rolloa. Täällä sataa. Siellä näkyy Jätkän kynttilän silta. Yes. Käykää seuraa Simerokin snappia. Se on mulla tänään, koska siellä on näin mielenkiintoiset meiningit tänään. Mut käykää seuraa. Ja tulkaa tänne rolloon.